Mikä sinulle on rakkainta Kuopiossa ja Savossa? Minulle rakkainta ovat ihmiset, luonto ja sujuva, turvallinen arki. Ja rakas kotiseutuni, sen puolesta haluan tehdä töitä, jotta jokaisella olisi mahdollisuus toteuttaa omia unelmiaan. Vaikuttaminen on taito ja tahtolaji. Sitkeästi ratkaisujen etsiminen, ihmisten kuunteleminen ja yhteistyön rakentaminen toisia kunnioittaen ovat mielestäni kestävä tapa tehdä politiikkaa. Epävarmuuksien keskellä ja maailman myllertäessä on tärkeää luoda toivoa tulevaisuuteen ja luottamusta toisiimme. Kasvua kotikaupunkiisi, vapautta valinnoillesi, turvaa lähellesi. Tähän työhön olen tuellasi valmis, rakkaudesta Kuopioon ja Savon puolesta. Aleksi Eskelinen.